Hei vaan ystäväni, olen oma välittäjäsi kiinteistömaailmasta ja esittelen sinulle nyt Hemulin talon. Talo on pieni, kodikas ja keltainen. Jotkut tykkäävät keltaisesta, jotkut vihreästä. Jos ei tykkää talon väristä, seinät voi aina maalata. Ja jos ei tykkää vieläkään, ne voi maalata uudelleen. Terassilla voi istua kauniina päivinä ja katsella perhosia. Tai kukkasia. Tai mitä nyt kukakin haluaa katsoa. Omistaja on pitänyt tästä hyvää huolta. Tämä on kyllä ehdottomasti enemmän yksineläjän kuin lapsiperheen koti. Taidokkaasti kunnostettu ja hyvällä maulla sisustettu. Täällä on mukavasti tilaa tehdä kaikenlaisia tutkimuksia. Näetkö nuo kokoelmat? Talon asukas taitaa olla aikamoinen keräilijä, vai mitä tuumit?